lähdetty tähän yhteistyöhön sillä, että niin kuin tämäkin päivä osoittaa, täällä on väkeä, että Suomi on rallikansaa ja halutaan olla siellä mukana, missä on meidän asiakaskuntaa seuraamassa lajia. Ja yhteistyö on ollut erittäin antoisaa ja erittäin ammattimainen tiimi hoitaa tämän yhteistyökuviot ja kaikki tämmöiset tapahtumat osoituksena siitä ja rallitapahtumat, missä on, niin mahtavasti järjestettyä homma. Kyllähän nykyisin niin se, että pyyttäisiin vähän rahaa ja sitten tarra kylkeen ja se on siinä. Ja se on minun mielestä hyvin harvalle se enää toimii. Että kyllä tässä haetaan niin kontakteja näiden muiden yhteistyökumppanien kanssa ja sitten tietysti sitä kautta näkyvyyttä. Yritys saa aika monenlaista juttua, eli se somen näkyvyys on tällä hetkellä varmaan se nykypäivän suurin trendi, mitä siitä saadaan. Ja se on myös tapa esimerkiksi asiakkaita viedä johonkin erilaiseen tapahtumaan, mitä ne ei ole kokenut aikaisemmin. Ja tietysti sitten isossa kuvassa kun mietitään tätä rallia, että se on globaali urheilulaji, niin ehkä joku joskus muistaa nähneensä jonkun logon sitten tulevaisuudessa, että toi on se, mikä on ollut siellä mukana. MM-ralleihin piti päästä. Suomen MM-ralliin päätettiin lähteä ja siellä oli vaan tavoitteena yksi ja tasan voitto. Ja se oli ainut mikä riitti. Rahaa meillä ei ollut riittävästi. Ja onneksi niillä paikkeilla niin Markku otti Redmiin mukaan ja tuli tukemaan siihen, varmaan näki myös tulevaisuuden mahdollisuudet siinä. Ja se projekti meni erittäin hienosti. Sieltä saatiin ajettua voitto isojen haasteiden jälkeen. Et siellä oli vähän tekniikkamurheita ja välillä moottorikenttiä, vettä ei ollut moottorissa, mutta se onneksi saatiin painittua voittoon ja se on ollut ehkä iso käännekohta omalla uralla. Ja siitä iso kiitos Markulle. Ja mulla on sitten kilpailusta niin kypärä, mikä tehtiin sitä rallia varten, koska Fordin logolla ei voitu ajaa. Ja tää on se nimenomainen yksilö, mikä muutti mun uran kulun oikeesti. Haluan tässä sulle. Iso kiitos, Markku.